Täällä ollaan jouluseimillä taas Oulun Piispantalon pihalla ja kohta on se aika, jolloin avataan sitten kansainvälistä jouluseiminäyttelyä täällä Oulussa. Ja uutena seimihahmona täällä on yksi tietäjistä saapunut tänne Jeesuksen seimen luokse. Ja perinteisestihän tietäjiä on kuvattu taiteessa. Taiteessa on esitetty 3 tietäjää, vaikka Raamatun mukaan niin sitä tietäjän määrää ei ole mainittu siellä. Ja, miksi 3? No sen takia, että 3 tietäjää edustaa 3 vanhaa maanosaa, eli Eurooppaa, Aasiaa ja Afrikkaa. Ja nyt tämä tietäjä, joka on täällä meidän seimellä nyt saapunut, niin hän on Afrikan edustaja. Ja merkkinä myöskin siitä, että meidän Oulun hiippakunnan ystävyyshiippakunta on itäisen Victoriajärven hiippakunta Afrikassa. Ja kun tuo tietäjä pitää tuossa sylissään lipasta, niin sinne voi laittaa rahan itäisen Victoriajärven hiippakunnan raamattukoulun työn tukemiseksi. Ja näin sitten muistaa tämän tietäjän kautta tätä Afrikan hiippakuntaa. Eli 26. päivä 11. lauantai-iltana kello 18.30 on sitten jouluseimin avaus. Tervetuloa!